7. päivää täällä. Ja tosiaan mä vaihdoin kuvauspaikkaa, koska Paddy on laturissa, niin siksi mä en voinut kuvata siellä. Joten nyt estän loput. Tämä on vielä estänyt siellä viimeistä, koska mulla loppui kuvausaika silloin, joten aletaan ja jatketaan tavaroista. Yksi olisi tämmönen punainen sateenvarjo. Tämmönen. Joten sateenvarjon saa auki. Mä oon surkea avaamaan näitä. Mutta siis tämän tästä saa täällä kaikki pois ja vedetään täältä yläkoutta. Siinä tässä alkaita. Otetaan yläkoutta pois ja sitten tää on tämmönen pienempi jakso. Laitetaan tänne herran, siinä on sellainen pieni jakso. Ja vedetään tänne ylös jakso. Avinappa. Noin, ilman joskus niitä tekniikistä. Mun pikkuveli on lähtenyt siihen reijään, et se taisi kiinnittää kaikki. Sitten tuli ovimatto, joten tämmönen ovimatto. Myös tarjolla. Varmaan tämmönen karkea. Tällainen kangas. Tässä on kukkasia ja semmoista. Kukkasia ja kukkasia ja kasveja ja semmoista. Mä en tee täällä mitään, joten tämmönen tarjolla. Ja sitten vielä viimeinen tavara. Nimittäin. Tai voi ottaa käyttää keittonapin tai jonain lakanan tai jotain, mutta nautava tähti. Ei sitten ollut mitään muuta, mutta toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi videon parissa ja muistakaa please ehdotelkaa niitä kommentteja. Eli ehdotelkaa mitä mä voisin tehdä ja jos teitä kiinnosti joku noista, mä laitan kaikki kohtaan taakse. Niin lähettäkää kommenteissa mitä teitä kiinnosti. Ja mitä siitä tarjoista. Mutta laajasti tykkäät, moikka!